23 Mikko Laaksonen, numero 26 Matias Majapulo. Taustahenkilöt valmentaja Pasi Lepponen, valmentaja Sami Vahanto, joukkueen johtaja Arto Uusikorppa, joukkueen johtaja Tiina Vilman, Niko Virtanen, numero 18 Elmo Heinonen, numero 27 Joonas Juhola, numero 30 Touko Tunanto ja numero 31 Ilari Mettälä. Nyt on tuossa seuraavassa Jatsin pelissä, kun ihan tehty televisio. Siellä on se tepsi näin. Katos on. Se tossa. Se on niin pieni vatsa, että näyttää niin. Meti se häkkäpeli. Niinkö? Semmoinen viskaa tuonne maan. Ai niin, järkyttää linko. Se ei kuulu varmaan heittämään. Tästä tämä. Ei pistä. Mutta Derkyssäkin oli joku jäbä, joka heitti ihan järkyttää pitkään. Niin se on se. Ja kääntyi. Joku. Kuka se huutuu? Onko se Jyvi? Ja vissiin joo. No oikeesti puolustus on. Meni on. Se on laitettu. Se pääsee 1 vastaan 1 rauhalla. Pitääkö tässä vaan Paavoitkustakin jotain laittaa? Se on tarjolla. Kuulin, kun se niin ropuu, mä en ole koskaan ennen kuullut. Sillä on ihan jäätävä outoa. Niin onkin. Kuka tommonen jätsä? Hyvä. Toivottavasti niin oli. Ei 100 metriä. Ei tee. Niin kuin katsot viisi. Manto. Niin onkin niin. Lärikko! Sä oot nyt sen. Oli se viimeistä päivät sellaista alkiot sitten. Hän luuli, ei se ollut, hän luuli. Niin luuli. Koska ois se liputtanut. Koko ajan noin vaan viittaa kyllä. Oissa se liputtanut, koska kyllä oli koko ajan. Kristiina Meilan. Hän muistuttaa Ville takaisin. Ketä? Mä tekin semmosen Facebook-profiilin Kristiina Meilan ja sitten meni iskee Ville Vesan. Ottiko se tosissaan? Mut ei ihan lämmennyt. Miksei? Come on. Oi vittu. Sitä on ollut vaan tummat vaikka. Nui paaret läkämykkää ja just kun heijasti lienet päältä vaan. Nyt se menee hakemaan palloa. Tää voit mennä korkeushyppimään kaikki. Tää on punner. Mä tykkään korkeushypystä oikeesti. Mäkin. Mä oon pannut 135 samaan aikaan. Se on hyvä, se on tosi hyvä. Eikö en tiedä. 130 vissiin ainakin. Mut sit sain sattua päästä. Mä käyn tuolla Hyvä 3-5 on hyvä. Perttelin nappulakisoissa olin hyppimässä hakemassa palkintoja, kun jos 16 sarjassa ei paljon näitä muut kilpailijoita on. Juu. Sitten kun mä masennun tuossa uudistuksen suhteen, kun ei ole paljon palkintoja tullut, niin mä menen sinne ja käyn Se on kyllä muuten varmaan mukaan vielä. Ketä? Oskar. Harrastaa yleisurheilua. Se oli kiitos. En tunnista häntä. Oi siellä mennään. Kulmapotku. Tosiaan. Salapa. Juu. No niin, samoin oli. Suoraan.
Sama kuin yleisvoidella maailmanmestaruus. Ei tiedä vielä. Elmo menee sisään kuitenkin. Mä en tiedä, oliko silloin jopa opettajan lomautukset, kun sä oot joku ylimääräinen viikko. Villi veikkaa, että se on tullut. Ja Kulluma. Niin. Se on kova taas. Oksanen pois, joo. Kyllä ottaa se kliseet ja jalkapallon maailman suosituin urheilulaji sitten kuitenkin. No se johtuu siitä, että esimerkiksi sellaiset maat, missä on paljon ihmisiä. Mikä se laji on, kun hevos se, kun lyödään niitä palloja? Niin, ne vois olla